Turussa alkaa kaikki olla valmista. 1,5 minuuttia pelin alkuun aikaa. Ja todella neljäs kohtaaminen näillä joukkueilla jo kuluvaan kauteen. Niklas Rubin, liigan yksi parhaista maalivahdeista. Ruotsalainen jatkaa ässien tolppien välissä. 23. peli tähän kauteen. Torjuntaprosentti on liigan kolmanneksi paras. Ja päästettyjen maalien keskiarvo on liigan toiseksi paras. Edellä on vain Niko Hovinen IFK:sta, mutta Hovisella on todella paljon vähemmän pelejä. Ja täältä löytyy paljon myöskin porilaisväriä kulmakatsomosta. Ainakin tuollaiset arviota parisataa SC-kannattajaa on täällä Turussa paikalla ja he lähtevät sitten todella risteilylle tämän pelin päätteeksi ja joukkueestakin sinne edustusta lähtee. Noa Valille eilen uran ensimmäinen voitto varsinaisella peliajalla SM-liigassa ja myöskin jo uran toinen nolla peli. Kelaa uutta vauhtia. Matin Mikko alueelle sisään. Puolustaja nostaa sinne päätyyn. Painetta tulee Jürgensiltä. Laidalta Erholz kiepauttaa Lefebren kautta Hämeenaholle. Hämeenaho, hyvä poikinta, syötä maali! Sieltä tikkaa! Ässät ylivoimalla, kahden miehen ylivoimalla. 1-0 Aleksi Matin Mikko laukoo one-timerin sisään. Hämeenahon poikittaisyötöstä ja Ässät pääsee vielä jatkamaan viidellä neljää vastaan yhden miehen ylivoimaa, koska tuonne jäähyjä sen verran jäljelle. 5-3 vastaan Aleksi Matin Mikko maalin tekijä. Martin Lefebvre ja Lenni Hämeenaho tekevät esityön ja siitä lähtee alakulmaan tarkan näköinen Matin Mikon laukaus. Raitin puolen laita hyökkääjällä tähän kauteen Hemming 6 maalia, Hämeenaho 11 osumaa. Vannan aikaan ja kiekko käy maalissa! Sieltä pyöräyttää Jasper Lindsten vanhanaikaisella ja kiekko käy Ässien maalissa. Vaikka sieltä nopeasti porilaiset yrittävät sen raapia pois, niin pikkumusta siellä näkyy Jasper Lindsten. Ja vanhanaikaisella pelin 1-1 ja samalla Lindsten katkaisee 10 pelin pisteettömän putkensa. Edellinen maali 11. lokakuuta ja tällä osumalla peli 1-1. Lefebvre jatkaa ja tuikkaa mailallaan kiekko kulmaan. Emil Johansson, jälleen Wernbloom keskelle ja kova veto. Johansson, palukiekko, ja eikö mene? Kyllä menee! Linus Fröberg lopulta lapioi siitä väkisin kakkoskiekon sisään. Ja TPS:ltä erittäin vahva 1,5 minuutin hyökkäysalueen peli. Ja Linus Fröberg, jota tämän pelin alkuun hieman täältä parjattiin. Fröberg näyttää pitkään enää ja TPS johtaa. Ässät ei tuota pitkää oman pään painetta millään saa katkaistua. Ja siitä Emil Johansson ja sen jälkeen Linus Fröberg. Aika näkymättömissä ollut ruotsalaislaituri. Nyt puolestaan Markus Nurmi. Nurmi loistava tilanhaku keskeltä ja Rusko Leijona upottaa. Kyllä on Markus Nurmi nyt erinomaisessa iskussa. Tekee edellisten 4 pelin sisällä 5. maalinsa ja tähän viikonloppuun 3. maalinsa. Ja Markus Nurmen maalilla johtaa TPS nyt maaleihin 3-1. Nurmi nappaa kiekon laidalla. Ässät levittää punaisen maton, jota pitkin Nurmi kävelee ja liukuu keskelle. Ja upottaa sen jälkeen myöskin hienolla hyvällä viimeistelyllä tunnelista sisään. Se on, ei ole Davidson, vaan tuossa tilanne Fabre korjaan. Taistelee keskialueelle kiekon Nurmi. 15 sekuntia ja sieltä vielä paikkaa! Juhani Jasu, kapteeni, naulaa sen kauden ensimmäisen maalinsa. Ja sitä on varmasti Jasu odottanut, koska paikkoja läpiajoja myöten on ollut. Nyt tulee Jasun kauden ensimmäinen ja katkaisee Jasun 34 ottelun maalittoman putken tämä osuma. Ja TPS menee klassisella pukukoppimaalilla 4-1 johtoon. D-junnuista lähtien TPS-junioreissa. Nyt Raskin kaatuu ja se avaa Erholzille paikan Davidson. Ja kukapa muukaan kuin Noa Vali siellä on jälleen viimeisenä lukkona Markus Davidsonille avopaikka. Siinä meinaa Sillä käydä munkin, kun Rafkin kaatuu epäonnisesti, mutta Vali pitää numerot muuttumattomina 4-1.
paljon petrattavaa. Katsotaan 2-1 tästä, kun ojan takainen hakee siitä hyvä paikka ja tolppa. Jota nyt ei onne tarkkaan näytä oikeaa puoltaan porilaisille. Minuutti peliaikaa jäljellä. Lefebvre heittää päätyyn. Määttä. Ja kolmauksesta yrittää ojan takainen vielä tilannetta jatkaa. Ässät jää tänä viikonloppuna ilman pisteitä. Eilen 0-1 kotitappio Kärpille. Ja näihin kahteen peliin, jos ei tästä yhtä maalia ainakin lisää Ässät saa raavittua, niin Ässät on pystymässä tekemään näihin 120 minuuttiin vain yhden maalin. Eli jälleen kerran se hyökkäyspeli. Hyökkäyspeli, viimeistely ja myös maalipaikkojen luominen. Siinä riittää jumppaamista Ässillä. Äsken oli lähellä, illan toinen onnistuminen.